Sen sijaan, että sanoisit lämpimästi tervetuloa nettisivuilleni, kokeile mieluummin näitä vaihtoehtoja. 1. Ratkaise ongelma. Kuvaile oireita, joita kävijä kokee, ja ohjaa hänet lukemaan lisää löytääkseen ratkaisun sun sivuilta. Esimerkiksi näin. Ei enää liian hyvää itsetuntoa ja ylenpalttista ylpeyttä kaksoisleuvostasi. Jalat maassa, leuka suussa, metodi rikkoo pilvilinnasi jo viikossa. 2. Herätä tunne. Tunne koukuttaa aina lukemaan lisää. Voit vaikka herättää toivon paremmasta tulevaisuudesta. Esimerkiksi näin. Kaksoisleukasi ansaitsee rakkautesi. Avullamme opit hellimään upeaa helttaasi päivä päivältä enemmän. 3. Haasta. Ilmeiset tykkää haasteista ja peleistä. Haaste herättää jonkun alkukantaisen tunteen useimmissa lukijoissa, joten et varmasti uskalla kokeilla tätä. Esimerkiksi näin. Luulitko, että sun kaksoisleuka on jo täydellinen? Et uskalla lukea, miten saat kolmoisleuan. 4. Synnytä oivallus. Kerro joku ytimekäs juttu, mitä kuulija ei vielä tiedä. Esimerkiksi näin. Kaksoisleualla varustetut yksilöt elävät muita pidemmän ja rikkaamman elämän.